Täällä Kreikan Roodoksella kauppiailla alkaa olla aika tukalat oltavat. Kun pankit pysyvät suljettuina jo 3. viikkoa, se tarkoittaa myös sitä, että kaikki tukkukauppa Kreikan ulkopuolelle ja sieltä Kreikkaan on täysin jumissa. Suomalaiskauppias Merja Temonen kertoo, ettei hän ole pystynyt täydentämään varastojaan moneen viikkoon. Nyt hän oli ensimmäistä kertaa saanut täydennettyä alkoholivarantojaan luotolla. Merja Temonen, olette asunut täällä Roodoksella jo 35 vuotta ja valittelitte tuossa, että nyt ei ole ihan niin paljon Fazerin sinistä ja geishaa tarjolla, mitä yleensä täältä kaupastanne saa, niin mistä tämä johtuu? Se on sen takia, kun tukkukaupat ei voi ostaa ulkomailta tavaraa, kun pankkitoiminta ei ole rajojen ulkopuolelle. Ei voi lähettää rahaa eikä silloin tavara tule tänne meille. Voiko käteisellä tehdä kauppaa? Ei ulkomaille, koska se menee pankin välityksellä kaikki. Ei voi ottaa salkkuun rahaa mukaan ja lähteä täältä ostoksille. En uskoisi, että kukaan tukkari lähtee semmoiseen. Onko vielä tietoa, milloin tulee seuraava tukku Fazerin sinistä? Ei ole tietoa. Toivotaan, että tulee vielä tämän sesongin aikana. Katja Näränenspanou, olette asuneet täällä Roodoksella lähes 20 vuotta. Ja kerroitte tuossa äsken, että monet ovat tottuneet maksamaan sähkölaskunsa esimerkiksi menemällä suoraan sähkölaitokselle. Näinkö se tapahtuu, maksujen lasku täällä? Kyllä, se on ihan totta. Eli täällä vielä käytetään sitä, että mennään sähkölaitokselle maksamaan sähkölasku, puhelinlaitokselle puhelinlasku. Hyvin vähän kreikkalaiset käyttävät tätä nettipankkiyhteystä, eli me maksetaan täällä käteisellä suurin osa laskuista. Mr. Angelos, Yes. has there been any problems for you as a businessman because the banks have been closed? My dear young lady, for my little store, the family business, no. For the big business, I don't know. If anything I say, maybe it's not true. But for us, so far till now, for 39 years, it's the same thing. Whatever we order it, we have it. Because we do business so long time, and we bring Finnish things, Swedish things from Scandinavia, we don't have any special problem. The only small problem is, if you want to go from the bank and take €1,000, you cannot do it. This is the small. But the tourists, there is not a problem.